Moikka! Hyvää tätä uutta vuotta ja tervetuloa meidän uusiutuneen kampaamon tiloihin. Siis täällä on vähän pientä muutosta tehty, ei tämä nyt ihan uusi ole, mutta pikkusia muutoksia ollaan tehty, kun vähän tuossa innostuttiin järkkäilemään huonekaluja ja sitten se aina vähän vaatii semmoisia maalausoperaatioita, kun pikkasen muokkailee näitä huonekaluja huoneesta toiseen. Ainakin tällä hetkellä tämä tuntuu tähän uuteen vuoteen tosi kivalta, että on vähän saanut semmoista uutta virtaa tänne ja semmoista erilaista. Mä ajattelin, että mä voisin vähän esitellä, että miltä täällä nyt näyttää. Niin mä tuotiin toi keinutuoli nyt tuolta olohuoneesta tänne ekokampaamon puolelle. Mä ajattelin, että tossa voisi olla kiva, jos haluaa välillä vaihtaa tuolia tosta asiakastuolista vaikka keinutuoliin, tai sitten jos on joku ystävä mukana tai joku, niin voi istua sitten tuossa keinutuolissa odottelemassa. Sitten tänne tuli tommonen uusi kulmakaappi, joka maalattiin sitten täällä tänne väreihin sopivaksi. Tää oli semmonen mäntypuinen ja ihan männyn värinen, semmonen vähän kellertävä joku lakka siinä varmaan päällä ja muuta. Tässä kävi sellainen pieni värien kanssa sellainen pieni operaatio. Tässä nimittäin oli ensin vähän sähäkämpi väri, mutta se tuntui kyllä vähän liian räikeältä, niin sitten mä päädyin vähän tommoseen, tai itse asiassa aika paljonkin neutraalimpaan sävyyn. Eli toi on nyt maalattu Forensic Paintin semmoisella kalkkimaalilla ja Dusky Plus sävyllä. Nyt tää uusi väri. Miltäs se näyttää? Mitäs oot mieltä? Tuliko kiva? Mun mielestä ainakin tuntuu nyt jotenkin tosi mukavalta, kun on niinku tällaista vähän erilaista, vaikka muuten kaikki on niinku ennenkin. Eli ei mitään muita uusia muutoksia tänne ekokampaamon, eikä oikeastaan hieronnankaan puolella. Että samalla lailla jatketaan kuin edellisenäkin vuonna. Täällä on nyt hiustuotteet täällä isommalla hyllyllä, eli täältä löytyy se Less is More, jota on pitkään jo ollutkin. Tämä. Kaikki shampoot, huuheltavat hoitoaineet, jätettävät hoitoaineet ja muotoilutuotteet löytyy siitä sarjasta. Ja sitten tämmöiset hiuspohjan erikoishoidot myöskin, tommoset hiuspohjaseerumit. Sitten syksyllä muistaakseni tuli tää vähän uudempi sarja. Tää on tämmönen kuin Greenheads ja mulla on näiden kasvivärit myös täällä. Tästä löytyy siis vähän jätettävää hoitoainetta ja muotoilutuotetta. Ja sitten löytyy pala shampoot ja pala hoitoaineet. Nämä mä testasin ja ne oli tosi hyvät. En ole aikaisemmin tykännyt mistään palahoitoaineesta, mutta tämän sarjan toimi kivasti ja shampoot oli myös tosi kivoja. Niin päätin ottaa sen tähän valikoimaan nyt mukaan. Greenheadsiltä löytyy myös sitten tätä hiuspyyhe ja sitten toinen puuharja. Se on vähän erilainen kuin se tekin. Siinä on vähän erilaiset nuo piikit. Ja tekkiä löytyy myöskin tekin puuharjoja edelleen. Mä oon tekemässä kohta värianalyysi, niin siksi täällä on näitä ylimääräisiä vermeitä täällä pöydillä. Tuolta kulmakaapin paikalta siirtyi tänne toi värianalyysipöytä, mikä oli tuolla värianalyysipuolella. Niin se on nyt tuossa ikkunan edessä. Mä teen tästä lähtien värianalyysit tässä samassa pisteessä, missä on niin kuin muutenkin tehty. Et mä siirsin vaan noi valot sitten tähän. Tässä on vähän parempi valaistus nyt sitten. Niin tässä tullaan tekemään tästä lähtien värianalyysit myöskin, kun ne ennen tehtiin tuolla kulmakaapin nurkassa. Täällä kulmakaapissa sitten, mitä tuotteita täältä löytyy, niin täältä löytyy Rimitan tämmöistä käsi- ja vartalosaippua, nestesaippua, sitten on tuonne vartalonpuhdistusöljy, sitten on suihkutettava kasvovesi ja sitten tuommoinen öljypuhdistus kasvoille. Deodoranttejakin on ollut näitä luonnonmukaisia Rimitalta, ne on ollut tosi tykättyjä ja ne on nyt loppu, että täytyy tilailla nyt niitä lisää sitten. Ja sitten löytyy vielä pari ruusuvettä tuolta Saaren Taijalta. Ja sitten tämä Taika ihohoitosarja, joka meillä on ollutkin jo pidempään. Niin siitä löytyy kaikki perustuotteet, mitä niin kuin tarvii. Silmäympärysvoiteet, C-vitamiiniseerumi, kasvoöljy, puhdistusmaito ja puhdistusöljy, kasvovesi
ja sitten semmoinen 24H kasvovoide. Ja sitten jonkun verran on meikkejäkin tuossa. Ei ole ihan täyttä sarjaa. Unscretel on nyt se mun meikkisarja, jolla mä jatkan. Mulla oli siis Color Caramellia myöskin, mutta sen mä oon nyt niin kuin lopettanut. Että nyt tästä lähtien kaikki meikki, mitä täältä löytyy, niin on sitä Unscretelia. Se on ollut mun mielestä tosi hyvä ja laadukas ja sillä nyt jatketaan, että sieltä on löytänyt kivoja tuotteita tähän meidän valikoimaan. Sellaisia tuotteita meillä täällä, ja sitten on tosiaan nämä ekokampaamopalvelut ja hierontapalvelut löytyy niin kuin aina ennenkin. Että tervetuloa tänne meille hemmoteltavaksi tai ostoksille. Meitä löytyy myös verkkokauppa, jossa on nämä kaikki tuotteet, mitä täältä löytyy. Mutta sitten voit myös, jos olet paikkakunnalla, niin voit myös varata sieltä netistä semmoisen shoppailuajan, joka on ihan ilmainen. Semmoinen ihan tosi pika-aika on 15 minuuttia ja sitten semmoinen vähän pidempi puolen tunnin. Että jos haluat vähän testata tai haluat vähän miettiä, että mitä tarvitset tai kysyä neuvoja, niin silloin on varattu sulle ihan oma aika ja se ei tosiaan maksa sulle mitään. Ja ei ole pakko ostaa, vaikka tulisitkin ja varaisit sen shoppailuajan. Niin sitten se takaa sen, että mulla on aikaa silloin sulle ja miettiä sunkaan noita tuotepuolia ja pääset rauhassa tutustumaan, eikä täällä ole silloin mulla asiakasta. Ja ollaan paikalla. Mutta ihanaa tätä vuotta ja tervetuloa tänne meille.